hieno peli. Silloin kun mä kokeilin sitä yhden hetken, niin mä olin niin varovainen. Muistaaksä just kun mulla oli ranne mennyt? Nyt mä vasta niin uskalsin vähän antaa sinne. Oi jetto, onpa hieno peli. Ei jää pieni kylmäsuus. Ei oo. Ei vaan katsoo, että onko se tulannut. Tälleen vittu, jos on hirveen lumessa, niin ei vittu tällä lähteä tuonne lumipaskelle. Joo. Katsotaan pääseekö sinne. Himoksella ollaan. Tää on vaan jotenkin, tää on todella niin kuin hallittavissa oleva pyörä. Tää on ollenkaan niin kevyt kuin mitä sun pyörä on, niin kuin pehmeellä, mutta yleispyöräksi niin aika mukava. Ihan sika hyvä.